Joo, hei, terve kaikille. Mä oon Jyrki Sipilä tuolta Helsingin aikuisopistosta, joka oikeastaan niin kuuluu tämmöiseen organisaatioon kuin toimihenkilöjärjestöjen opintoliitto. Ja siihen kuuluu myöskin toinen oppilaitos, Aktiivi-instituutti. Ja molemmat sijaitsevat Helsingissä ja Aktiivi-instituutti lisäksi niin kuin toimii hieman muuallakin Suomessa. Helsingin aikuisopisto on lähtökohdiltaan kansalaisopisto ja nykypäivänä siinä on vähän eri osia. Siinä on se kansalaisopisto-osa, sitten siinä on tämä maahanmuuttajien kotoutumiskoulutuksen ja luku- ja kirjoitustaidon koulutuksen osa ja sitten vielä aikuisten perusopetus. Ja meillä on kytkökset Tehyyn meidän johtokunnan kautta aika vahvat ja sitten meidän johtava rehtori on vielä itse pitkään toiminut koulupsykologina. Hän on aika kiinnostunut sen tyyppisistä asioista ylipäänsä. Ja mä olen tässä nyt ajatellut, miten tuota käsiteltäisiin asiaa, niin ajattelin sitä, että määritellään toi kotoutumiskoulutus vähän laveammin. Et perinteistihän kotoutumiskoulutus on tämä juttu, tostahan se tosiaan näkyy, niin sanoin vaan, että määritellään tuo kotoutumiskoulutus vähän niin kuin laajemmin ja ajatellaan, että sekä luku- ja kirjoitustaidon koulutus että tämä varsinainen kotoutumiskoulutus ja aikuisten perusopetus on tietenkin kaikki niin kuin semmoista maahanmuuttajaa Suomeen kotouttavaa koulutusta. Mä laitoin tuohon loppuun näiden koulutusten tuommoiset lempparilyhenteet, että jos mä käytän niitä, niin te ymmärrätte, että mistä mä puhun. No, meillä on tämän tyyppistä henkilökuntaa, niin kuin tuossa näkyy, on kurssinjohtajia tuolla kotoutumiskoulutuksen puolella, on ryhmänohjaajia aikuisten perusopetuksessa, on sitten noita työelämä- ja yhteiskuntataitojen opettajia, eli ohjaavia opettajia siellä kotoutumiskoulutuksessa. Sitten on tietysti suomen kielen opettajia ja suomen kielen opettajia tai S2-opettajia on tietysti myös aikuisten perusopetuksessa ja lukutaitokoulutuksessa. Sitten meillä on erityisopettajia meidän oppilaitoksessa, on koulupsykologi, on kuraattori, on terveydenhoitaja ja sitten on tämmöistä niin kuin esihenkilöporrasta, niin kuin meikäläinen itse ja muutamat muut, jotka sitten myöskin kohtaa näitä meidän opiskelijoita ihan päivittäin siellä koulutyössä. Että aikamoinen tuommoinen niin kuin ammattinimike kavalkaadi siinä on ja ihmisillä on sitten vaihtelevasti niinku semmoista esimerkiksi psykologista koulutusta siellä historiassaan ja tällä tavalla. Itse olen opiskellut joskus sosiaalipsykologiaa jonkun verran, mutta se on vähän eri asiasta tietysti kuin yksilöpsykologia. Mutta miten me kohdataan opiskelijoita, niin me ihan systemaattisesti lähdetään siihen, että kun se koulutus alkaa, kun aikuisten perusopetus alkaa syksyllä tai siis kun lukuvuosi alkaa, kun kotoutumiskoulutus alkaa, se putki, mihin aikaan vuodesta se nyt yleensä sitten alkaa, niin sitten se aloitetaan heti se tutustuminen näihin opiskelijoihin. Eli ryhdytään käymään heidän kanssa henkilökohtaisia keskusteluja kasvokkain rauhallisessa tilassa, niin että on mahdollisuus käsitellä sitten tarvittaessa niin arkojakin asioita. Ja tietenkin tämä on aikamoinen rupeama, kun laskennallisesti meillä on niin kuin 20 opiskelijaa ja usein on ryhmissä 2-2-2-3, kun ne alkaa ja tällaista. Et siinä on niin kuin iso työ tietysti, kun löydetään ne ajat ja kohdataan ne ihmiset sitten ja missä mielentilassa sit opiskelija on sillä hetkellä, kun pitäisi keskustella ja näin. Et on monia tekijöitä siinä vaikuttamassa. Mun mielestä keskeistä on luottamus. Ja sen saavuttaminen aikuisen maahanmuuttajan kanssa niin kestää aina semmoisen niin kuin yksilöllisen ajan, joka riippuu hänestä tietysti suuressa määrin. Totta kai se riippuu sit siitäkin, että miten tämä hänet kohtaava meidän edustaja niin sitten pystyy toimimaan siinä tilanteessa ja tällä tavalla. Mutta se luottamus todella pitää luoda, koska ihmisillä on hyvin karvaita kokemuksia. Puhutaan aikuisista siis koko ajan sieltä menneisyydestään ja
esimerkiksi koulukin voidaan nähdä, suomalainen koulu voidaan nähdä viranomaisena. Ja jolloin on niin kuin joskus vähän vaikea sit antaa jotain tietoja, mitä ehkä pitäisi antaa, tai uskaltaa keskustella asioista, joista pitäisi keskustella. Sitten tulee aina tietenkin tämä sukupuolikysymys, että jotkut niin kuin kulttuurit on herkempiä kuin suomalainen, ja on vaikeampi lähteä niin kuin keskustelemaan ihmisen kanssa, joka edustaa vastakkaista sukupuolta. No, me tietysti suomalaisena kouluna pelataan niin kuin suomalaisen yhteiskunnan käytäntöjen ja kulttuurin mukaan, ja naiset ja miehet on yhtä hyviä ja tasavertaisia työntekijöitä ja näin. Mutta aina se kohtaamistilanne sit ei ole välttämättä helppo, kun aikuinen tulee eri kulttuurista, jossa asioita niin kun nähdään eri tavalla, arvotetaan eri tavalla. No, meillä on siis monenlaisia ihmisiä siellä työssä, ja kyllähän tämä termi ja opiskelijahuolto voisi käyttää. Sitä käytetään tietysti ihan virallisesti siellä aikuisten perusopetuksen puolella. Mutta ainahan se on tämmöistä moniammatillista tiimityötä. Niin kuin äskeisessä esityksessäkin kuultiin, että moniammatillista työtä siellä lasten ja nuorten kohdalla, niin samoin niin kuin aikuisten kohdalla. Ja siihen liittyy tietysti aina sitten tämä salassapito, joka on monesti varsin haitallinenkin asia. Sillä on siis hyvät puolensa, ja se perustuu lakiin ja määräyksiin, mutta sitten taas niin arvokasta tietoa jää välittymättä sen takia. No, mihin me pyritään? Me pyritään siihen, että tuossa koulutuksen alkuvaiheessa luodaan semmoinen katsaus siihen koko opintoryhmään ja pyritään tunnistamaan sieltä sitten nämä opiskelijat, jotka on niin kuin suuremmin sen tuen tarpeessa. Eli silloin tämä kurssinjohtaja tai ohjaava opettaja tai ryhmänohjaaja käy sen opintoryhmänsä läpi, ja sitten arvioidaan niin kuin yhdessä isommassa ryhmässä sitä, että mitä kaikkia näihin opiskelijoihin mahdollisesti liittyy ja mihin pitäisi kiinnittää huomiota. Tuosta, että tieto ei välity sotesta kouluun paitsi sattumalta, niin mä voisin kertoa semmoisen esimerkin, että mulla oli taannoin lähialueelta lähtöisin oleva naisopiskelija, keski-ikäinen nainen, ja hän oli menossa työharjoitteluun, ja hän oli hankkinut sen paikan. Mä sain hirveästi niin kuin motivoida häntä, että miten hän niin kuin löytäisi sen paikan ja tällaista. Hän oli jotenkin arka ja estynyt ja oli kaikkea tämmöistä ilmassa. Niin kuin, ja, mutta hän lähti hakemaan paikkaa, sai sen paikan. Se oli ihan hyvä paikka hänen mielestään. Mutta sitten yhtäkkiä hän ilmoitti, että tämä ei nyt käykään mulle. Että mä haluan siihen paikkaan takaisin, että missä mä olin joskus aikaisemmin työharjoittelussa ja työkokeilussa ja sitten vähän aikaa töissäkin. No, mä ihmettelin, että mistä on kyse. No, ymmärrettävää tietysti, että jos oli hyvä paikka, niin sinne haluaa sitten takaisin. Mutta sitten otin yhteyttä sinne paikkaan. Hän pyysi, että mä otan sinne yhteyttä, ja sitten sieltä sanottiin, että ei, me emme ota tätä henkilöä. Ja mä sitten kommunikoin tätä asiaa tälle mun opiskelijalle, ja sitten hän päätyi siihen, että hän nyt menisi sit siihen paikkaan kuitenkin, että jonka hän oli nyt hankkinut. Ja meni pari päivää aikaa eteenpäin, ja hän ilmoitti mulle yhtäkkiä, että en mä menekään tähän paikkaan, minkä mä olen nyt hankkinut ja johon on tehty jo sopimus ja tällaista. Ja sitten hän sanoi, että hän haluaa nyt töihin, että mistä hän saa palkkaa. Ja kuitenkin koko kurssin alusta piti olla ihan selvillä, että tässä on työharjoitteluohjelmassa tässä kurssissa, ja se on niin kuin normaali tämmöinen osa sitä. Ja no, sitten meni pari päivää ehkä eteenpäin aikaa, ja sitten lääkäri soitti mulle psykiatriselta puolelta. Ja hän kysyi, että jos mä pystyisin tekemään tästä opiskelijasta sellaisen niin kuin kuvaustekstin siitä, että miten hän on toiminut koulussa, että miten hänen koulunkäynti on sujunut ja näin. No, minä sitten tein sellaisen tekstin ja keskityin siihen pelkästään, että mitä koulussa tapahtui, en yrittänyt mitään diagnoosia enkä mitään sen kummempaa tehdä, kun ei ole sellaiseen mitään pätevyyttä. Mutta tämä oli tieto, tai niin kuin esimerkki siitä, että sitä tietoa tulee sotesta ehkä sattumalta.
En tiedä, että olisiko lääkärillä ollut niin kuin oikeutta välttämättä soittaa ja kysyä, mutta näin hän joka tapauksessa teki. No sitten tässä on esimerkkejä siitä, miten me siellä lukutaidon koulutuksessa ja kotossa ja AIPessa, että minkälaiset ryhmät meillä on ikään kuin, jotka toimii. Ja sitten käydään sitä keskustelua sen esihenkilön kanssa ja tarvittaisiin näiden asiantuntijoiden kanssa. Ehkä niin kuin monipuolisimman kuvan saa siellä aikuisten perusopetuksen puolella opiskelijoista, koska siellä nyt kuitenkin on useita opettajia, joiden kanssa on mahdollisuus käydä niin kuin tätä keskustelua. Ja siten, kun on enemmän silmiä ja korvia ja havaintoja, niin se monipuolistuu se kuva siitä opiskelijasta. Kotoutumiskoulutuksessa varsinaisessa meillä on tosiaan tavallisesti noin kaksi opettajaa sitten, eli se suomen kielen opettaja ja tämä yhteiskunta- ja työelämätaidon opettaja, ohjaava opettaja, jotka sitten keskustelevat keskenään ja meidän asiantuntijoiden kanssa ja esihenkilöiden kanssa. Ja ideahan tässä on se tietenkin, että opiskelijan kanssa puhutaan ja näin, niin koko ajan, koko opiskelun ajan tapahtuu tällaista keskusteluohjausta, neuvontaa ja näin. No kun tässä opintoryhmässä on pakolaistaustaisia tai turvapaikanhakijataustaisia, niin tämähän on semmoinen signaali heti, tai sen pitää olla niin kuin voimakkaampi signaali sinne meidän opetushenkilökunnalle, että erityisesti on niin kuin huomiota kiinnitettävä heihin. Että on aika selvää, että kun meillä on eurooppalaistaustainen opiskelija, vaikka nyt sanotaan Virosta kotoutumiskoulutuksessa, niin hänen taustansa on sellainen kyllä, että sitä ei voi ihan verrata siihen, että kun joku tulee Afganistanista ja on kokenut kovia siellä. Eli kyllä sillä pakolais- ja turvapaikanhakijataustalla on niin kuin tosi iso merkitys näissä asioissa. Nykyisinhän siis turvapaikanhakijoita voi ottaa aikuisten perusopetukseen mukaan. Et sen takia mä mainitsin heidät tässä. Eli on tuolla tavalla oikeasti tietenkin ihan maalaisjärjellä, se on helppo ymmärtää, että nämä ongelmat on isompia ja niitä on enemmän kuin sitten sillä eurooppalaistaustaisella henkilöllä. No kuten sanottu, niin ei olla mitään niin kuin alan ammattilaisia, mutta tämmöisiä asioita jotenkin mäkin olen nähnyt vuosien varrella, olen tehnyt siis työtä maahanmuuttajien koulutuksen parissa vuodesta 1991 asti ja kohdannut itse noin 3000 maahanmuuttajaa, jotka ovat olleet sitten kotoisin eri puolilta maailmaa. Jotkut on tulleet suoraan sieltä aavikon laidasta pienestä majasta ja jotkut on käyneet esimerkiksi jotain entisen Itäblogin hienoa yliopistoa ja tällainen. Että hyvin monenlaisista taustoista ihmisiä. Mutta pakeneminen tietysti on tämmöinen asia, joka aivan valtavasti niin kun on sen ihmisen mielessä ja johon hän helposti palaa sitten, kun käydään niitä keskusteluja ja näin. Että on paettu jostain ja sitten jos ei pääse sinne takaisin pian tai ehkä sitten ei koskaan ja näin. Sitten meidän opiskelija, aikuisopiskelija, pakolaistaustainen opiskelija, on siis hyvin usein niin kuin kaukana siitä isosta perheestä, joksi hän sitä sukua kutsuu. Suomalainen puhuu suvusta ehkä, mutta hän kutsuu niin kuin perheeksi sitä, kun on jotain äidin pikkuserkkuja ja tämmöisiä, joiden kuulumisia on kiva kuulla, mutta niitä ei kuule niin usein ja näin. Nykyisin tietysti netti ja nettipuhelut niin on helpottanut asiaa ja kontaktissa ollaan. Ongelmat perheen yhdistämisessä on ihan niin kuin minun mielestä näin, en tiedä onko tämä joku poliittinen lausunto, mutta ne on niin kuin kohtuuttomia ja ihan karmeita ja voi hyvällä syyllä kysyä, että miten voi kukaan kuvitella, että ihminen kotoutuu Suomeen, asettuu niin kuin Suomeen asumaan elämään, ryhtyy rakentamaan elämäänsä. Miten sitä voi kuvitella, jos ei niin kuin henkilö saa perhettään yhteen? Ja tästä voisin kertoa siis hyvin, hyvin monia ihmisiä, mitä he on kertoneet ja mitä he on tehneet ja minkälaisissa tilanteissa he on olleet tämän suhteen. Ja vuosikausia jopa ja näin
on sit seurannut näitä ongelmia, ja, mutta tietenkään ei voi kertoa niin kuin yksilöistä, ei voi paljastaa niitä heidän niin kuin asioita. Ehkä kaikkein pahimmassa asemassa on sellaiset pakolaistaustaiset ihmiset, jotka ei pääse sinne kotimaahan niin kuin koskaan. Ja he on sellaisessa tilanteessa, että he ehkä joskus on niin kuin jopa kateellisia sille toiselle, joka sen on samasta taustasta ikään kuin, mutta sentään pääsee joskus käymään sinne kotimaahan. Ja olen seurannut aika paljon ihmisiä, tunnen ihmisiä aika paljon ja näen heitä sillä lailla, näitä meidän ex-opiskelijoita ja näin. Ja tietenkin niin täytyy sanoa se, että kyllähän se pakolaisuus pysyy ihmisessä jatkuvasti. Että on puhuttu siitä, että pakolaisuus on niin kuin tämmöinen elämänvaihe ja niinhän sitä niin kuin toivoisi. Ja ehkä se joillekin on sitä, mutta kyllä niin kun tapaa ihmisiä ja kuuntelee heitä, niin kyllä se asia niin kuin pysyy heillä ajatuksissa ja vaikuttaa varmaan heidän elämäänsä. Sitten toi aikuisen rooli monesti on sit aikuisella ihmisellä Suomessa kovan paineen alla, kun ei ole kielitaitoja, ei tunneta yhteiskunnan käytäntöjä, tapoja, mitään. Sitten se oma lapsi, ehkä niin kuin alakouluikäinen lapsi joutuu tulkkaamaan ja toimimaan niin kuin vanhempien apuna sellaisissa tilanteissa, jotka vaatisi sitä, että vanhemmat hoitaa ne niin kuin ihan oikeasti. Ne on aikuisten tilanteita ja näin. Sitten tietenkin tämä asia, että kotoutumiskoulutuksessa opiskelijat on koulun penkillä niin kuin, omasta mielestään yli-ikäisinä. Jotkut heistä mulle pähkäileet, että hei, että meidän kotimaassa niin ihmiset kuolee tän ikäisenä ja mä olen nyt täällä niin kuin koulussa. Että mitä ihmettä. Että nämä erot on niin kuin kyllä aika suuret. Ja kun on tuommoisista lähtökohdista, niin on ymmärrettävää varmaan, että ei ole hirveän helppo suhtautua siihen koulun käymiseen sellaisena tavoitteellisena asiana, että nyt mä suoritan tämän ja sitten sen jälkeen mä suoritan jotain lisää ja sitten vielä jotain. Tämähän on tämmöistä suomalaista keskiluokkasta koulutettujen ihmisten ajattelua, joka ei aina niin hyvin sovi tähän pakolaisten ja maahanmuuttajien kontekstiin. No mitä vielä? Siellä on tietysti tämä toimintaympäristö on vieras, kieli, käytännöt, tavat. Ja sitten ne erot sen lähtökulttuurin ja tämän meidän kulttuurin suhteen, miten ne vaikuttaa tämän ihmisen elämään siellä kodin sisällä ja kodin ulkopuolella ja miten ne vaikuttaa hänen perheen jäseniin ja sitä kautta tähän aikuiseen ihmiseen, joka nyt sitten on meidän opiskelija tai jonkun muun vastaavan oppilaitoksen. Yksi asia, mikä on paljon saattaa stressata siellä koulussa ryhmässä, on se, että henkilö kuuluu vähemmistöön jostain maasta pakoon joutuneiden joukossa. Hän on esimerkiksi niin kuin jonkun seksuaalivähemmistön jäsen. Tai sitten hän edustaa eri uskontoa kuin suurin osa siitä maasta pakoon tänne tulleita, kenties samalla kurssilla, samassa koulutuksessa istuvia. Tai sitten on niin, että hän tulkitsee sitä omaa uskontoaan eri tavalla kuin enemmistö. Et kyllähän suomalaisessa aikuisten oppilaitoksessa tänä päivänä kiusataan ja painostetaan sellaisia muslimeita esimerkiksi, jotka ei käytä huivia tai käyttää erilaisia vaatteita kuin se enemmistö niistä opiskelijoista. Sitten kotiseudun ja maailman ristiriidat, niin esimerkiksi etnisten ryhmien välillä, uskonnollisten ryhmien välillä, niin nehän tulee totta kai kouluun. Että kyllä ne tuli silloin 90-luvulla niin kouluun tuolta, kun puhuttiin siitä, oli tämä Bosnian sota ja tällaista. Ja sitten siellä istui samassa ryhmässä serbejä ja bosnialaisia. Ja ei se aina niin ollut kauhean helppoa ja näin. Mutta samanlainen tulee sitten jostain muualtakin, että tänne kouluun. No sitten on tuo arjen ympäristö vielä. Sehän voi olla aika vihamielinen. Kaikki tietää, että on kaiken näköistä toimintaa. Ei hyväksytä maahanmuuttoa ja näin, ja osoitetaan sitten se. Miten tämä ilmenee sitten tämä rasitus, niin
No tästä tulee asioita, jotka edellisessäkin puheenvuorossa oli esillä, että on väsymystä, on unettomuutta. Ei osata oikein selittää, mistä se unettomuus johtuu, mutta sitä vaan on, että ei saada unta pitkään aikaan ja käytetään lääkkeitä sen johdosta, ei silti saada unta ja tällaista. Ja sitten kun ollaan siellä koulussa, niin välillä se vaikuttaa siltä, kun siellä olisi jotain zombeja sitten menossa tai joku ihminen olisi tämmöinen tällaisessa niin kuin tilassa. Ikävä kyllä. Sitten on sitä keskittymiskyvyn puutetta liittyen siihen opiskeluun, siihen luokassa, tehtävien tekoon. Sitten tehtävät usein jätetään tekemättä, mitä on niin kuin kotiin tullut tehtäväksi ja näin. Myöhästellään, ollaan poissa. On hyviä syitä ja sitten ei ole niin kauhean hyviä syitä. Sen jälkeen, kun niin kuin 50. kerran sanotaan niin kuin opettajille, että mun äiti on sairas nyt ja näin, niin se ei ole välttämättä niin kuin enää opettajien näkökulmasta kauhean uskottavaa. Ja sitten kysytään, että mikä sen taustalla on, sen asian taustalla niin kuin oikeasti ja näin. Ihmiset on ärtyneitä, voi olla aggressiivisia joskus keskenään ja tällä tavalla. Jotkut on apaattisia ja sitten ehkä näkyy sitäkin, että siihen omaan kulttuuriin jotenkin turvataan entistä enemmän. Mutta nämä on siis ihan tämmöisiä, mä en todellakaan ole mikään koulutettu psykologi tai muuta, että tämä on tämmöistä niin kuin maallikon havainnointia niistä opintoryhmistä. No mitkä on sitten keinoja vähentää tätä rasitusta, niin tämän tyyppisiä asioita, me luodaan se katsaus. Me tutustutaan niihin opiskelijoihin hyvin. Opettajat tutustuu, ryhmänohjaajat tutustuu, kurssijohtajat tutustuu. Sitten me päivittäisen työn lomassa jotenkin yritetään niin kuin ennaltaehkäistä tiettyjä asioita. Annetaan yleistä keskustelua, apua, neuvontaa, ohjausta koko koulutuksen läpi. Kotoutumiskoulutushan kestää noin vuoden tai vähän yli vuoden. Aikuisten perusopetus kestää, jos on nopea opiskelija, niin 1,5 vuotta ja siitä niin kuin eteenpäin. Ja sitten meidän asiantuntijat, näin, mitä mä mainitsin, niin sitten erikseen vielä tietysti neuvoo niin kuin enemmän, että kun on jotain esimerkiksi jopa asunnon hakuun liittyviä ongelmia ja tällaisia, niin kuin sellaisia isoja sosiaalisia ongelmia. Kyllä meillä koulussa on hoidettu semmoistakin tilannetta, muistan kerran, kun yksi opiskelija oli perjantai-iltapäivänä sitten niin kuin koulupäivän päättymisen jälkeen, niin tuli sinne oppilaitoksen aulaan ja itki ja tällai. Ja sitten kävi ilmi, että hänellä ei ollut asuntoa nyt, niin kuin, ei yhtään mitään paikkaa mihin mennä. Ja oli talviaika ja tällai. Ja sitten meidän henkilökunta ryhtyi selvittämään asiaa ja soitteli ympäri kaupunkia ja sitten lopulta paikka jostain löytyi. Ja sitten me tietysti yritetään puuttua siihen, että jos koulussa ilmenee näitä ristiriitoja, että emme koskaan yritä löytää niin kuin syyllisiä, mutta yritämme ratkaista ne sillä lailla, että myönteisesti päästäisiin eteenpäin. Ja yritämme pitää yllä semmoista myönteistä ilmapiiriä. Tässäpä tämä. Kiitoksia.